siinä on Nakamori. Sä kattelit jonkun pienimmän mahdollisen version. Elää nyt potkit kuitenkaan sitä saatana meidän juttua. Onnea koitokselle. Onks tää nyt oikeesti Nagamorista tää näin? No Nakamoritsin verone. Nakaputjologia, joka on yhtä tulinen kuin Nakamoritsi. Käytännössä sama. Monta miljoonaa Scovillea tää on? Se on siinä 1 miljoonan Scovillen luokkaa. Että... Ei tää pitäis niin hirveen vahva olla. No se on Scorpionin jälkeen toiseksi tulisin. No, raikas ja ravitseva. No ainakin niin. Itse en kyllä maista, koska tiedän, että se on mulle liian vahva. No Pasi Viherho, melunottu. Otetaan nyt lähetys tallennus päälle. Noin lähtee tallennus päälle tässä koneessa. Pasi Viherholle on tullut nyt tällainen silimollukka. Mikä mollukka mulla on? Nakaputjologia. Eli toiseksi tulisin chili. Täällä on tällainen pikkuinen kiva. Tää mahtuu ihan niinku sormiin ja näin. Mutta mä varoitan, että se on, mitä pienempi on, sitä enemmän siellä on kapsaasinipitoisuus. Oot sä nyt ihan varma, että sä oikein haluat varoittaa mua tästä? Kyllä. Asiasta? Tosin sulla on kyllä toleranssia. Että... Kokeillaanko nyt maistella tätä? Hei, sä voisit tulla tänne langattoman mikin kanssa saatana sepostaa tätä juttua, mitä mä teen. Toivottavasti sä osaat sepostaa sitten. Otetaan tästä vaikka tää mikki käyttöön. Joo, elikkä täällä on kohdehenkilö, siis Pasi, maistelee nyt tässä maailman toiseksi tulisinta chiliä, mikä on Nakaputjologia. Tää muuten tuntuu. Ja paljon mä oon nyt syönyt tästä? Sanotaan, että 1/3 on noin syöty. Ja kuulemma tuntuu jollain tapaa, että... Ja toi on tosiaan... vähän nostaa Mullehän tulee siis hikka näistä. Joo, se on ihan... Ja pitäisi ikikin tulla, että toi on... Ja eiks näähän piti pureskella? Kyllä, hyvin pieneksi. Ainakin oman tulkinnan. Mitä näyttää? No kyllä se... Onko hammaslääkäri? Ja kyllä toi aika pientä on, että... Ihan pieneksi. Tuntuu tässä oikein semmonen hedelmäinen paprikamainen tuoksu. Kato. Sieltä se tuli se hikka. Joo, mutta... Onks tää missä kohtaa nyt? Sanotaan, että se niinku puolet on syöty. Noin suurin piirtein. Jos mä vedän tän loppuun, niin onks mulla 10 neitsyttä rakopaljaana ja... Jaa, sitä on vaikea 20 sanoa. litran kiljusammio tarjolla. Niin onhan tuo tietysti kiljua kyllä vielä, mutta että... Mulla on, jos ihan suoraan sanotaan, niin polte on suussa. Kyllä. Se on varmaan kyllä, ja mä valitsin vielä semmoisen vielä pienen, että missä on varmasti sitä kapsasinipitoisuutta paljon. Että... Mut saatana, voisitko tuoda vahvempaa? No nyt ei ollut kyllä skorpioneita saatavana, että... Ei se ollut mun mielestä vahva. Sulla on sitä toleranssia sen verran paljon, että... Mut kyllä mä aika haukkasin... Pureskele oikein pieneksi. Onko pieni? Kyllä se aika pientä näyttäisi olevan, että... Niin. Tässä on kyllä... Poltehan tulee vasta noin 5 minuuttia jälkeenpäin. Eikä se tule niin pitkän ajan päästä, mutta... Niin siis... sanoit kerran, mutta niin... Tai tietysti. Tulee joo, ja kyllä mulla hiki nousee. Et se näe hiki nousee. Kyllä se alkaa nousee. Vähän niinku nousee kyllä. Hiki, mutta... Mut sehän tulee viivellä... Nyt se on myöhäistä, kun paska on housussa. Eikö se silleen mennyt? No, joo, tavallaan kyllä. Milliks tää oli nyt sitten? No se on siinä, se vähän vaihtelee, se on 800 000 ja 1 050 000 Scovillin välillä. Joo. Toi vahvuus, että... Ota sinä. Hei, kiitos, mä tiedän, että se on mulle aivan liian vahvaa, että... On tää raikas ja ravitseva vaihtoehto. Siis kieli on tulessa. Kuuret on tulessa, nielu on tulessa, mutta... Sen voin uskoa. Mut sekin oikeesti pitäisi tietää, että toihan on kusetusta. Sehän on joo, siis kapsaisiinhan stimuloi noita samoja aistimuksia, mitkä tuntee kuumuuden. Mut sanotaan, että nyt en ottais lisää kyllä, että... Eli ei ottais lisää kyllä, en ottais kyllä lisää, että... Tää on tää yksi naka, tai en mä tiedä tottuuko siihen, jos nyt ottais vaan lisää, mutta... No, kyllähän se toleranssi tietysti lisääntyy.
jos sitä ottaa niin enemmän poltetta tai tuolla, että siihen tottuu kyllä ilmistöön. Että mulla todennäköisesti kävisi sillä... Hamaat sä mulla vuotaa silmät jo. Se on ihan normaali reaktio. No, joo, mutta siis tää on se mun mielestä se rauhallisuuden olotila. Sehän tuottaa, kun se polta on tarpeeksi kovaa, niin sehän tuottaa endorfiineja elimistöön. Joo, kyllä. Ja se luo semmoisen hyvän olon tunteen. Ja senpä takia mä vedän näitä. Kyllä. Ja samoin myös jonkinlainen muu kova kiputila tuottaa. Mä tiedän 15 minuutin päästä, niin mun pitää ottaa silmälasit vittua tästä. Se käy kirveltään naamaa myös. Joo, mutta äläpä vittu pyyhkimään. Joo, se ihan leviää. Mutta mä tiedän tasatarkkaan sellaisenkin jutun, että 15-20 minuutin päästä mulla oli helvetin hyvä olla. Rauhoittunut kyllä, ja tälleen. Se tuo se endorfiini tuo sen hyvän olon tunteen. Eli se on endorfiini on niin elimistön oma puudutusaine tuolle kivun tunteelle. Mut kerro nyt mitä mä nautin. Elikkä Pasi nautti tässä niin kokonaisen, tosin pienen, niin Naga Put Jolokia chili-paprikan, joka mitä se tarkoittaa suomen kielellä? Mä en sitä osaa sanoa suomeksi, mitä se tarkoittaa, mutta tää on yksin tulisimpia chilejä maailmassa, mitä on. Että tästä on niin kuin, Naga, Moruca Scorpion on tulisimpia, mitä tiedetään, mutta tossa taannoin kävin tuolla puutarhamessuilla tuossa Lahden messukeskuksessa, niin siellä sanottiin, että on kuulemma kehitteillä vahvempia vai? Kyllä, on kehitteillä lajikkeita, mitkä on kuulemma vahvempia kuin Moruca Scorpion. Eli siellä on jotain 2,5 miljoonaa ilmeisesti se kapsasinipitoisuus. Sä et ole sitä Aamutiemen juttua nähnyt sitten? En, mä vaan satuin tuolla messulla kun kävin, niin satuin vaan siihen kojukuppuun kohtaan, että missä itsekin muuten maistelin näitä chilituotteita. Että... Joo. Tää oli kyllä hyvän makuinen, saatana, ei siinä mitään. Täytyy sanoa, että... Nyt alkaa helpottaa, että se sun paskas, mitä sä jauhat mulle, niin alkaa kohta voimistua. Nyt alkaa niinku tippumaan. Vaikka mun nyt kyyneleet valuu, saatana. Se on ihan normaali reaktio. Mutta toi hieno eritys on niinku tapa elimistöllä viilentää. Joo, mutta siis tämä on juuri se, mitä mä haen näissä jutuissa. Se on varmasti monella muullakin chili-fanaatikolla sama. Se, että sanotaan, että en mä nyt ihan välttämättä halua ruuan olevan tällaista. Mut siis kun tiedän sen, että ei tää nyt niin hirveän vaarallista olla. Ja oikeasti kohta mulla on vitun hyvä olla. Mulla on todella hyvä olla kohta. Eihän se vaarallista ole, mutta on kuulemma tuolta Yhdysvalloissahan oli tämmönen kilpailu, missä syöttiin oikein erittäin tulista ruokaa. Niin tämä kilpailija kuulemma sai sitten tästä sydänkohtauksen. Joo, riskiähän olemassa, mutta ei tällaisesta vielä varsinkin jos kokematon syö varsinkin tulista ruokaa nopeasti. Harmi, ettei ole nyt, onhan se jossain arkistojaarteessa silloin kun siinä, mä en tiennyt, että sinä et oo vetänyt hirveän vahvaa. Kyllähän mä oon maistanut sitä noutajaa, muistatko? Joo, mutta sitä mä tarkoitin, saatana, että tässähän me muistaakseni samassa studiossa sitä nautettiin. Ja sä et niinku oikeesti niinku tai mä en tiennyt sitä, että sinä et sitä kestänyt. No mä en niin vahvoihin vielä ollut edennyt silloin, että mä olin vasta alkaja. Itse asiassa se oli muuten millinkamaa sekin. Se oli miljoonaskovillinen. Niin. Chiliutekastike. Ja eihän me otettu yksi pikku tippuja, saatana. No mä otin itse asiassa sen 5 millilitran korkillisen. Niin taisit vetää vittu vähän. Joo, ja se oli oikeastaan kännisekoilua silloin, että vielä pahempaa kännisekoilua mitä nyt. Mut siis tää nyt sitten, saatana mollukka, mikä tässä mulle tuli, niin mulla alkaa kohta, kurkaa olo tässä piristyy. Kyllä, se on se endorfiini, mikä vaikuttaa. Mut se ei tarkoita sitä, että mä lähtisin missään nimessä vetää aamu 6, vaan mulla on tuolla jo se 14.4.2007 lähetys gemmassa, mutta... Jossain vaiheessa uusinta lähtee pyörimään. Mut siis tää oli ihan hyvä, mun mielestä. Kyllä mä uskon, että se on semmoinen... Kyllä kannattaa vetää. En mä tiedä, miten sulle ulkopuoliselle, miltä sulta vaikuttaa, oliks tää hyvää mulle vai eikö tää ole hyvää? No mä en oikeastaan osaa sanoa millään tavalla tunnetiloille, miten se on hyvää sulle, että voitko kattoo tot mittaria, että oot suurin piirtein siellä punaisella rajalla? No, että kun mulla ei kompuroita noihin tollaisiin. Niin joo. En oikeastaan osaa sitä sanoa, mikä sun tunnetila on tuohon nakaan suhteeseen, että
mullahan on huomattavasti matalampi toleranssi mitä sulla on. Että mähän on niin kun vasta viime vuonna puolella ei kun pari vuotta sitten vasta aloin niin kun käyttämään chiliä mausteena noissa ruuissa, että kyllähän mä tykkään sellaisesta niin mausteisesta, että se tuntuu se tulisuus tai se polte, Kyllä. mutta että mä en ole ihan vielä noin niin kuin endorfiinitasolle itse vielä edennyt, mutta kyllä tässä niin kuin kun mitä toleranssi nousee, niin kyllä tässä niin kuin vahvempaan päin ollaan menossa, ja päätössä nyt noin mausteet, mitä mulla on kotona, näitä chilimausteet, niin nehän on mietoja. Nyt saa niinku määttää ihan tosissaan. Sulla on hyvänmakuisia mausteet kyllä, mitä sä oot tänne tuon lahjoituksena ja näin, mutta joo. tää oli kyllä ihan riittävän vahvaa. Se chilijauhe, mitä mulla on kotona, se on mietoa. Mutta jos huomasit sinne munakkaaseen, mitä mä vedin, niin eikö sinne vedetty samanlainen mollu? Kyllä, sä vedit suunnilleen samankokoisen mollukan Mutta sehän viipaleina. Jakaantui niin moneen osaan, että sillä ei ole niinku vidunkaan merkitystä. No se tosiaan joo, kyllä lain menee siinä. Eli mä oon vetänyt tänään kaksi kokonaista Naga-jologiaa, että jees. sehän on sama vähän niin kuin ton Naga-Moric, yhtä vahvaa, että se ei oo mun mielestä edes kovin. Mulla oli tarkoitus silloin, kun mä valitsin rasiaa, niin sehän oli paljon sellaisia, mistä oli isoja mollukoita. Joo, pienissähän se teho mutta on. Mä tiesin sen, että mitä pienempi on, sitä enemmän siinä on sitä tehoa. Ja tuolla ja sitten siinä on se, että kun on pieniä, niin on paljon se rasissa, niin se riittää pidemmälle. Kun taas, että mitä isompia. Jees, nyt mä en edes tiedä, mitä täältä tulee. Mä kokeilen jotain, mitä täältä tulee.